Moi! Ootko sä menossa ykitestiin? Tai haluatko sä ehkä nostaa sun suomen kielen taitotasoa ihan muuten vaan? Me tiedetään, miten se onnistuu. Kimarassa sä voit harjoitella ykitestin erilaisia tehtävätyyppejä. Tai sitten sä voit vaan jutella hyvässä seurassa. Sä voit itse valita sen ajankohdan, milloin sä tuut opiskelemaan. Meillä on sellainen kielikuntosali. Siellä on aikataulu ja sä voit osallistua juuri niille tunneille, jotka on sulle sopivia ja juuri niille tunneille, mitkä sopii sun aikatauluun. Sen lisäksi meillä on myöskin blogi, jossa sä voit harjoitella kirjoittamista, tekstin ymmärtämistä, kuuntelua tai sä voit tehdä simulaatioita. Lämpimästi tervetuloa!